Lehtisen Juha tässä tervehdyksiä. No niin, tämmöistä videoa tämmöistä systeemisestä perhetyöstä nyt ajattelin tässä vääntää. Ihan ensimmäisenä sanottakoon, että olen täältä Pirkanmaalta kotoisin. Asun tällä hetkellä Ikaalisessa ja työpaikkani on tuossa Sastamalassa ja aika paljon Tampereella tuun töitteni puolesta ravaamaan. Ja tässä vaiheessa kun työtehtävä oli, tai siis tämä opintotehtävä oli tämmöinen, että etsi systeemistä perhetyötä toteuttavaa perhetyöntekijää, tai joka on osallistunut systeemisen lastensuojelun tiimiin osana työskentelyä, niin käytin omaa verkostoani hyväkseni, koska olen lastensuojelualalla töissä ja olen perhetyötä tehnyt. Tosin en juuri tätä systeemistä perhetyötä. Otin yhteyttä 4 tuttuun perhetyöntekijään, jotka eivät käytä tätä ja vähän nykivät omaa verkostoaan ja kyselivät eteenpäin ja ketään ei löytynyt. Otin yhteyttä 3 tämmöiseen henkilöön, jotka on joskus ollut lastensuojelualalla töissä, ovat vaihtaneet työtehtäviä, että vähän niin kuin, onko heillä joku tämmöinen vielä verkostossa, ja ei ollut. Ja laitoin sitten, ihan etsin Facebookista tätä perhetyönimikkeellä kaiken näköisiä perhetyöntekijöitä ja kuntia, joissa on perhetyöntekijöitä. Laitoin 20 viestiä. Ja en löytänyt ketään, joka käyttää tätä systeemistä perhetyötä tai on ollut tämmöisessä verkostossa, jossa käytetään. Ehkä kertoo tästä, että on aika uusi juttu vielä, vähän käytetty tai jotain tämmöistä. No Pirkanmaalla tilanne on kumminkin tämä. Joten otin tämmöisen Seinäjoen ammattikorkeakoulun päättötyön, Linda Mattila, työntekijöiden kokemuksia systeemisestä toimintamallista lastensuojelutyössä, joka on siis opinnäytetyö keväältä 2021, CAMKista, sosiaali- ja terveysalan sosionomikoulutus. Ja käyn tämän nyt lyhyesti, mitä Linda on tänne kirjoittanut. Eli mikäs tämä nyt on tämä systeeminen perhetyö? Tämä on ehkä perinteinen perhetyömalli on tämä, jossa on työntekijä ja asiakas, ja ne sitten tekee sitä työtä keskenään, ja sillä asiakkaalla on paljon tämmöisiä erinäköisiä kontakteja, joita sitten asiakas hyödyntää, jos hän haluaa. Työntekijällähän ei ole suoraa linkkiä näihin kontakteihin. Esimerkiksi jos perheessä on isä ja äitin välillä jotain ristiriitoja, niin nämä lapset tai sitten sedät, tädit jää aika usein ulkopuolelle. Ja heillä saattaa olla jotain asiaa työntekijälle, jonka he sitten kertoo tai sitten jättää kertomatta. Systeeminen perhetyö, se meinaa sitä, että siinä on työntekijät, eli monikossa. Siinä tehdään hyvin usein niin kuin tiiminä. Ja siinä on se perhe. Ja perhe sisältää sen, mitä nyt perhe sisältää. Jos on isä ja äiti ja lapset, se on aika perinteinen perhemalli. Saattaa olla joku tämmöinen, että äiti on yksi huoltaja, mutta äidin äiti on paljon siinä tekemisessä, niin se kuuluu sitten, mikä sen perheen omasta mielestään kuuluu siihen perheeseen, niin tällä mennään. Ja lisäksi tällä perheellä on näitä omia kontaktejaan sitten, jotka on ehkä enemmän ja aktiivisemmin yhteydessä työntekijöihin ja joihin työntekijä on aktiivisemmin yhteydessä. Muistetaan myös tätä työntekijät monikossa, niin sen lisäksi, että siellä käy useampi työntekijä, usein parityönä, sen lisäksi heillä on tiimejä, he tiimissä neuvottelee, keskustelee, mikä on sen perheen kannalta paras, mitä voisi tehdä lisää, mikä ehkä on jäänyt tekemättä, mihin pitäisi painottaa, mitä ehkä ei tarvita. Tämä on hyvin tämmöistä moninaisempaa. Katsotaan sitten tämän Linda Mattilan päättötyön mukaan näitä etuja, mitkä on ne edut. Ensimmäisenä heti on, että asiakas on keskiössä, eli jaettu ymmärrys. Eli se asiakas tulee mukaan siihen keskustelemaan tilanteesta, ei sillain, että se perhetyöntekijä tulee ja jakaa sen infon ja asiakas käsittelee sen, kertoo omat kommenttinsa ja mietitään ensi viikolla uudestaan. Vaan se, että yhdessä pohditaan, mikä se on se ongelma, mikä tässä nyt niin kuin tarvii työskentelyä, mitä asiakas toivoo, mitkä asiakkaan omat tuntemukset. Lähdetään siitä työskentelemään. Sitten ihan tämä, että yhden vaikutus muihin, eli se, että jos siinä perheessä vaikka isällä on joku ongelma, alkoholiongelma tai traumataustaa tai oireilee jotenkin, niin se, että sitä isää ei yksin voi niin kuin velvoittaa tekemään yksin sen työntekijän kanssa töitä, vaan se isän käytös vaikuttaa koko siihen perheeseen, jolloin koko se perhe tarvitaan mukaan siihen työhön.
Ja myös se, että se perhe, paitsi että se perhe niin kuin kokee negatiivisesti ne isän mahdolliset traumat, muut vastaavat, mutta sillä perheellä voi olla myös positiivista, eli annettavaa, auttaa sitä isää pois siitä ja näin päin. Sitten luonnollisesti vuorovaikutus ja osallistaminen, eli se, että ollaan avoimesti sen perheen kanssa tekemisissä, keskustellaan, käydään läpi, kysytään, kerrotaan. Perhe saa heittää mielipiteitä, ajatuksiaan, perheen omia kontakteja hyödynnetään. Ei sillain, että ylhäältä päin työntekijä kertoo alaspäin perheelle, mitä teidän nyt pitää tehdä, vaan se, että samalla tasolla mietitään, että nyt kun teillä on tämmöinen ongelma, niin miten tämä saataisiin ratkaistua? Onko teillä ideoita? Mulla olisi muutama idea, keskustellaanko näistä? Näin päin pois. Ja mikä on sitten tämä asia, mikä eniten tuo niin kuin haastetta, ajankäyttö. Eli se, että kun on perheellä on paljon kontakteja, joihin pitää olla yhteydessä, mutta myös työntekijöillä on suuri verkosto, tiimi, jonka kanssa pitäisi olla paljon yhteydessä. Ja systeemiseen perhetyöhön kuuluu se, että ollaan paljon yhteydessä siihen perheeseen. Ei sitä niin kuin yksi tapaaminen tunti viikossa, vaan useampi tapaaminen, mahdollisimman paljon tapaamisia. Aina kun uutta tapahtuu, niin aina ollaan yhteydessä. Se on ajankäytöllisesti tosi haastavaa. Tämä tulee täällä monessa kohti tässä Linda Mattilan päättötyössä esille, tai mikä tämä opinnäytetyössä. Että tämä vaatii kalenterillisesti äärimmäisen paljon per perhe. Ja tämä on sillain hirveän haastavaa. Lisäksi tämähän on tehty siis keväällä 2021, ja tässä mainitaan useaseen otteeseen, tämä kun oli koronapandemia, niin etätyö tuo omat haasteensa, ja se, että ihmiset ei ole samanlaisia niin kuin kasvotusten kuin se, että ollaan etänä yhteyksissä. Että puuttuu se kehonkieli, siitä puuttuu ne olotilat, siitä puuttuu se henkilön lukeminen. Ihmisen pystyy teeskentelemään jonkin aikaa, ja sitten kun tulee tämmöinen tilanne, että hän ei voi teeskennellä, mutta hän ei halua näyttää, niin hän poistuu kamerasta. Sitä ei voi tehdä silloin, kun on kasvotusten. Et mä en näitä nyt sillain painottanut tässä videossa hirveästi, johtuen siitä, että oli ehkä sen koronapandemian aikaisia juttuja. Nykyään ollaan taas paljon tekemisessä kasvokkain perheiden kanssa. Tämmöisellä.